Elikkä, tervepä terve. Minä olen siis Koodersin Miikka. Ja me saatiin tämmöstä palautetta vähän ehkä, no en ota siihen kantaa sen kummemmin, että onko se hassua vai ei, mutta ihmiset selvästi tykkäs, kun myö vähän avauduttiin, kerrottiin rakentavasti sääntö Suomesta, joten nytten palattiin samaan aihepiiriin, että eniten vatuttaa Suomi. Taitaa nyt olla tämän jakson nimi. Ja no, aihe itsessään on ehkä hyvin itseään kuvaava, mutta me toivomme, että esimerkkien ja muiden kautta saamme heräteltyä myös teidän kuulijoiden ajatuksia tästä aiheesta. Eli minä olen tosiaan se Koodersin Miikka, ja mulla on täällä mukana sitten... Miksi minä koko ajan haluan sanoa ortopedi? Se on ihan huono. Onkaloiden Tomb Raider... Onna Komolainen. Kyllä se juuri. Terve. Ja tämä... aihepiiri on niinku tota, ehkä jossain blogeissa ja muissa se on jo ilmennyt, että aina välillä Oonan sävy kirjoituksissa ja no etenkin kirjoittaessa on hieman aggressiivinen. Ollaanko me yhtään siihen nojattu vielä näissä podcasteissa? Niin nyt sitten on tämä aihepiiri, että nyt me räntättään, niin tässä päästään nyt kyllä kaikki ihan vauhtiin. Mutta sitten se varmaan on niitä ekoja ajatuksia, että jos eniten vatuttaa Suomi, niin se on aika iso kupla, niin ehkä semmoisia yleisiä ajatuksia, tunnelmia Oonalta. No aihehan muistaakseni lähti siitä, että oli sellainen no, ihan normaali perjantai-päivä, ja sitten siihen perjantai-päivään tuli hyvin paljon uutisia, että niin kuin mikä siinä Suomessa vatuttaa niin paljon. Se lähti ihan siitä, kun kuuntelin radiosta jotain aamuohjelmaa, ja sitten siinä oli puhetta niin kuin Suomen niin kuin rikoksista tulevien rangaistusten olemattomuudesta. Ja sitten tuota, samana päivänä tuli just muistaakseni uutisia siitä, että posti taas vähän on silleen kiehröhrö, että mitenkä me nytten tuota, saadaan vähän pomoille enemmän palkkaa ja enemmän tuota, pieniä kiviä työntekijöiden lautaselle. Että ja sitten myöhemmin päivällä vielä luin uutisen, tai oli Yle tehnyt jutun näistä eläinsuojelusta, ja se kanssa sitten teki sellaisen pienen mutkan siihen rangaistusten olemattomuuteen. Että ja kyllä minä sen päivän lopuksi sitten tein tuota meille Trelloon sellaisen pienen kortin, missä luki, että eniten vatuuttaa Suomi. Ja siinäpä tosiaan, ja tosiaan näistä mainituista esimerkkeistä kohta myös vähän tarkemmin kerrotaan, mutta kieltämättä nuo on semmoinen aihe, mikä tietysti sekin ehkä korostetaan tähän, että kun jonkun verran puhutaan vaikka näistä rangaistuksista rikoksiin liittyen nimenomaan, niin me ei olla juridiikan ammattilaisia, eli me niinku nyt ei niinku oteta kantaa siihen, että oliko tämä niinku lain mukaan oikein. Me ehkä enemmän niinku mietitään nimenomaan, niinku, voiko nyt sanoa eettisesti ja vähän niinku meidän maalaisjärjellä. Jees, niinku tässä on oma mututuntuma vahva. Ja... mä en nyt en tiedä, onko tästä, koska mun niin kuin omina pohja-ajatuksina on ehkä lähinnä, niin kuin just herää, että kun mietitään Suomen vatuutuksia, niin on ehkä se, niin kuin se Ylen, tietyllä tavalla ehkä se nojautuu myös siihen sääntö Suomeen isolta osin, eli just se, että on niin paljon sitä kaikenlaista byrokratiaa ihan turhaan. Ja just se, että mitä niin kuin on viime aikoina saanut tietää, että meillä on sentään joku, jotkut asiat on sille ihan kivasti suhteessa muihin paikkoihin, sille, no ihmiset ehkä huomaa sen vain ikkunasta ulos katsomalla, että siellä on niin kun, suhteessa kuitenkin, että niin kun, tilanne on hyvä, mutta se on ehkä myös välillä vähän liiallisen holhouksen kautta. Mutta se on ehkä enemmän se sääntö Suomi-asia, jonka kautta mä ehkä voisinkin ihan suosiolla heittää nyt Oonalle tätä korttia, kun sulla oli vähän sitä konkretiaa, että lähdetäänkö me vähän niin kun jostain näistä tunteita herättäneistä esimerkkeistä ihan liikkeelle. Joo. Vaikkapa minä otin tuosta justiin se omat muistiinpanot esille, niin no mennäänkö ihan omassa aikajärjestyksessä, missä minulle tuli nämä esiin. Niin oli puhetta just niin radiossa siitä, että niin kuin miten Amerikassa joku jäbä oli päättänyt ruveta laittamaan tota naapureittain kylmäksi, ja sitten se oli saanut monta sataa vuotta elinkautista, että käytännössä niin kuin ei koskaan ikinä missään tilanteessa tule pääsemään vankilasta pois, mikä minusta on ihan järkevää.
Joo, on se, kun nähän taitaa mennä jo aika pitkiksi ajoksi, etenkin jos se on niinku tarkoituksella tehty. Ja jos se yhdenkin ihmisen käyt kylmittämässä, jos nyt näin sanotaan, ettei algoritmit nappaa pahoista sanoista, niin kyllä yleensä ihmiset vähän älähtää siitä. Ne ei ole silleen, niin kuin, että ei, pojat on poikia. Mutta Suomessa mie tein pikaista googletusta ja luin faktoja iltapäivälehdestä, niin Suomessa pisin elinkautinen on 22 vuotta. Pisin. Ja äijä, joka istui sen niin kuukauden sisällä, tappoi toisen ihmisen. Ja nyt se istuu uudelleen. Mutta en tiedä, minusta on aika naurettavaa. Niin kuin no ihan vaikka no olettaen, että jos niin kuin tätä pitää jotenkin järkevöittää tai suhteuttaa, niin tietysti ehkä, tai no en tiedä, ei se nyt ehkä niin kuin periaatteessa niin kuin niin kuin ihmisen arvoa tai elämää tai tällaista ehkä voisi suhteuttaa, niin kuin sitä, niin kuin laittaa sitä rangaistuksesta sen mukaan, mutta niin kuin jos on ihan joku niin kuin nuori jamppa, mikä tapetaan, mikä tässä nyt taisi olla viimeisin nyt Joensuussa nyt viikonlopulta, niin on se minusta aika vähän, että niin kuin siitä istutaan kuitenkin keskimäärin vaan vähän reilu 14 vuotta. Mm. Ja kun noissakin tuntuu olevan niin paljon vaihtelua, että koska noissa näkisin, että pitäisi ehdottomasti suhteuttaa, koska niin kuin just se, että ainakin itse näen niin, kuin niin, että ei järjestää mene niin, että kaikki vankilassa olevat ihmiset ovat niin kuin pahoja ihmisiä. Mm. Mutta sitten se, että jos sinne todella vaikka niin kuin ekan kerran päätyy sen jälkeen, että kävin kylmittämässä 5 ihmistä ja jätin heidät istumaan oman kotinsa keittiöön tyyppisesti, niin kyllä siinä on ehkä niin kuin taustalla ehkä jotain niin kuin mielenterveyden kanssa. Ja sitten se, että en vaikka tiedä, että mitenkä hyvin tällä hetkellä toteutuu niin kuin semmoinen, voisiko nyt sanoa kuntouttaminen siellä päässä, että onko siellä yhtä vaikka järkeilyä sen kanssa, että no, tässä nyt on 14 vuotta sinun kanssa istut tästä asiasta, ja sinä yhä aina kun saat jotain terävää, niin heität sen minua kohti, että minua vähän harmittaa, ja sitten hänet silti päästetään esimerkiksi ulos. Niin. Yritin ehtiä juurikin, että niin kuin mikä on se rikoksen uusimisprosentti, mutta en oikein löytänyt mitään järkevää niin kuin, ihan niin kuin numero. Jep. Mm. Mutta niin, en tiedä, Suomessa on vähän kummallinen toi, että oli sitten joku murha, surma, raiskaus tai tällä, niin tuntuu, että saa paljousalennusta ja sitten vielä, niin kuin, jos on ensikertalainen, puolet pois ja sitten jos käyttäytyy hyvin ensimmäiset 3 vuotta, niin joo, lähde vaan. No, nuo on kyllä kieltämättä just tommoset niin sanotut bulkkialennukset on vähän erikoinen, että just vaikka se, että teki ekan kerran, ja niin kuin tuokin tuntuu, että se menee välillä vähän kahteen suuntaan, että jos teki ekan kerran, niin voi vähän niin kuin sanoa, että no, loivennetaan sen takia. Mutta mä en tiedä, että miksi mä muistelin, että mä olisin kuullut joskus jotain, niin kuin, että suunnilleen sekin, että tää nyt tekee tätä koko ajan, niin sen takia annetaan vähemmän. Tälle ei ole mitään, mä vaan jostain syystä muistelen, mutta tuo on kyllä siis totta, että just sitten se, että niin mitenkä se sitten määritellään se kiltisti oleminen, kun ainakin elokuvista tuttu on niin kuin se, että kun on hyvin käyttäytynyt, niin just voi saada lyhennyksiä. Mutta sekin on ehkä eri juttu. Kaikki että sekin on joku tollainen niin kuin jotenkin niin kuin osoittaa holhouksen alaisena, että niin kuin en ehkä tapakkaan seuraavalla kerralla, kun pääsen pois. Mutta se on myös yhtä aikaa se toinen varjopuoli, että sitten niille ihmisille, jotka on sitä toissa ääripäässä, että ollaan psykopaatteja viimeiseen asti, niin sanottaanko, että jopa tuommoinen 3 vuotta on aika no ei nyt helppoa, mutta siis on mahdollista feikata. Sä vaan kerta kaikkiaan niin kun siellä, niin kauan kun sä vaan et voi tehdä niin kun mitä mieli on, niin sä vaan niin kun esität kilttiä, ja sit kun pääset ulos, niin peto on irti. Se on myös jännä, mikä tuossa on, että jos on, oliko se nyt alle 20-vuotias, niin sitten jos niin kun on saanut ehdonalaisen, niin sitten niin kun normaalisti se on vissiin 12 vuotta, että voi niin kun päästä ehdonalaiseen vankeuteen, niin jos on alle 20-vuotias, niin silloin se on vain 10 vuotta kuitenkin. Mutta mikä se on se sanonta englanniksi, että if you do the crime, you are ready to do the time. Että siis en tiedä, voi joku vihata minulta tämän jälkeen, mutta
Minun mielestä, että jos tekee itse sen valinnan, että on niin kuin vaikka tappanut jonkun, niin siis ihan, siis minkä takia ei voisi istua loppuelämäänsä vankilassa? Mutta no ehkä onkin just niitä eroja, kun näissä taittaa tulla, että se on aina mietitty, niin kuin, että se ei ole niin kuin, juuri tämä, että kun sitä ei ole suhteutettu mihinkään vaikka niin kuin ihmiselämän arvoon, mikä on toki mahdotontakin myös, mutta just se, että sitten taas tulee se, että niin kun, että sama rangaistus siitä, että kävikö joku niin kun tossa torilla puukottamassa 8 ihmistä ja sitten jäi tanssimaan siihen, vai latasko joku niin kun yhden jakson Game of Thronesia jostain niin kun torrentina netistä. Ja sitten se, tää jälkimmäinen tapaus saapi niin kun pahemman rangaistuksen. Ja niin kun se, että sitten kivalta näyttää, että se merkintätyyli on vastaava niin kun siinä, että niin, että yritän hakea nytten tässä vaikka lapsien kanssa töihin, haluaisin sosionomiksi tai sairaanhoitajaksi, mutta minulla nyt on tämä merkintä, rikosrekisterimerkintä, kun minä kerran tein tämmöisen niin kuin tekijänoikeustempauksen, niin sitten se niin kuin yhtä pahasti niin kuin viepi tavallaan sen, niin kuin mikä on monien ihmisten silmissä se, että jos on ollut vaikka vankilassa, niin häntä ei oteta, että pitää olla nuhteeton vaikka tiettyihin työtehtäviin. Niin onhan se vähän, no en tiedä, tuntuu suhteettomalta. Kyllä ainakin kun just näin kuuntelee, että jos tosiaan se on, että kun se maksimi, kun se on tietysti Amerikan järjestelmässäkään nyt ei ole todellakaan kaikki ihan kunnossa, sanotaanko näin, ehkä kaikkiaan, mutta se, että tommosesta vastaavasta voi tulla, että se maksimirangaistus on, niin kuin, että se vaan on nimetty tyyli, että 1 000 000 vuotta. Ja sitten, että no, se ei varmaan istu sitä kokonaan, mutta ei se varmaan poiskaan pääse. Niin kuin entisaikaan, kun varmasti on vielä jossakin Amerikoissa jotain kuolemantuomioitakin voimassa, ihan varmasti. Niin tuli vaan tuosta 1 000 000 vuosista mieleen, että sen takiahan siellä en, tai siis niin kuin nuokinhan, eihän ihminen voi istua 1 000 000 vuotta vankilassa, kun kuolee siinä itse välissä. Mutta niin kuin toi, että ennen kuin oli rangaistus vaikka joku hirttäminen, niin siihen piti lisätä se, että niin kuin hirtetään kunnes kuolet, koska se ei välttämättä aina joskus tappanut ensimmäisellä kerralla se hirtte, ja sitten on silleen, okei, no nähdään taas joskus. Niin, siinäpä on siksi, että no. Mikä tämä on se your first time meemi? Niin, tällä kertaa kävi näin, että tämmöinen pienen hetken epämukavuus, sit sut lasketaan vaan pois, että jep. Noin, nyt kärsit rangaistuksen. Siinä pieni porsaanreikä. Mutta niin, ei minusta niinku omasta mielestä esimerkiksi mikään, niinku, en tiedä mitkä kaikki siihen menee siihen kategoriaan, mutta niinku jotenkin, että ei ollut, tai oli alentuvasti, mikä se on se joku tällainen, että ei ole ihan niinku tekohetkillä olla jotenkin täysissä järjissä, niin en mieti, minkä takia jonkun pari illan jälkeinen pieni hiprakka humalatila pitäisi olla joku niin kuin vielä lisää alennusprosentti. Niin, ne on kyllä just se, tulisi, koska monesti, sanotaanko, että niin kuin ehkä ainoa poikkeustilanne, mikä tulisi mieleen, tämäkin on, että mä vaan yritän niin kuin playing the devil's advocate, että jos se on taas niin päin, että joku tyyppi on huumattu, ja se sen takia tekee, sekin on vähän, että voiko järjestää tehdä sen takia mitään niin kuin tuommoista hirveätä sitten. En tunne niin hyvin kaikkia mahdollisia tuommoisia mömmöjä, mitä nyt yökerhoissa juomiin heitellään, että miten se voi ihmisiä sekoittaa, mutta just niinku tää, että onhan tuo niinku ihan älytöntä silleen, että niinku voi, niinku, siis Herra Jumala, että on kirjaimellisesti niinku suojakänni. Sillä, että jos mä nytte, ei vitsi, mä nytten tein tälleen tymästi, että ajoin autolla vähän ihmisten päälle, vedänpä äkkiä tuosta sixpackin kaljaa, niin sit se niinku on loiventava asiahaara. Vähän se, että eikö se nyt se, että niinku tommoissakin tilanteessa miettis, että eikö se, että sä oot lähtenyt vaikka autolla ajamaan nimenomaan humaltuneen, niin eikö se pitäis olla huono asia, eikä loiventava asia. Ja mikä minusta on kanssa tosi typerää, kai se on niinku vähän riippuu myös tilanteessa, että mitenkä voidaan todistaa, mutta Suomessa niinku, siitähän tulee liikenteen vaarantamisesta ja taposta ja kaikesta syytteitä ja rangaistuksia, jos niinku ihan täysin vahingossa vaikka ajaa jonkun päälle, kun siis en tiedä, joku tilanne varmasti on sellainen, että niin kuin ei vaan voi tilanteelle mitään. Kyllähän se, niin kuin, että okei, no ei ole pakko ajaa autolle. Mutta siis niin kuin juoksee vaikka eteen. Niin, siis että niin kuin on miettinyt monta kertaa, että miten perseestä se olisi sellainen tilanne, että
just joku niin kuin ajat niin kuin normaalisti tiellä ja sitten joku lapsi juoksisi alle ihan niin kuin sillä tavalla, että siinä ei käytännössä niin kuin voi enää niin kuin tehdä mitään, kun näkee näitä, että niin kuin lapset tahallaan juoksee niin kuin tien yli jossakin isommalla tiellä, että kuka uskaltaa niin kuin juosta siitä mahdollisimman läheltä autoa. Niin en tiedä, onko se enää autoilija vastuussa siinä vaiheessa, kun että jossakin kohdassa juoksee ihminen yli, missä ei niin kuin missään tilanteessa pitäisi olla ihmistä juoksemassa yli. Ja tuo on kyllä, niin mitenkä se voi niin kuin olettaa edes näin, että se niin kuin menisi, mutta niinhän se on samalla, niin kuin, että aina on sitten tommoinen tietynlainen niin kuin juttu aina takaraivossa, että tämä menee ehkä niin kuin just siihen samaan kategoriaan. Ja tämä taisi olla myös Suomessa, ja en tiedä, oliko se sulla sinne jopa myös kirjattu, mutta just tämä, että kun et saa nykyään edes omaa kotias puolustaa. Ai niin, totta, me täyttiin ehkä puhua tästä siinä sääntö-Suomessa, en muista. Ehkä, mutta puhutaan kaksi tapauksessa uudestaan. Eli just siis tämä, että todella niinku se, että joku murtautuu sinun asuntoon, se uhkaa sinua asseella. Siihen säikähät, mutta sinä olet hirmu ketterä ja otat uuden hienon robotti-imurisi ja heität sen frisbeen tapaan sitä rosvoa päähän ja sitä kolahtaa oikein kunnolla ja se tipahtaa tajuttomaksi. Niin se, että vaikka siinä on näitä asiahaaroja, että hän on luvattomasti tullut sinun tilaan, hän on uhannut sinua jollain aseella, hän on uhannut sun henkeä, mutta jos sä jotenkin vahingoitat sitä murtautujaa, niin sinä olet niin kuin kuseessa. Niin, jos se on jotenkin liioiteltua ja jotenkin tuntuu, että Suomessa varmasti, jos jollakin tavalla itseään puolustaa ja toinen alkaa itkemään, että kun koskee, niin se sanotaan, no se oli liioittelua, toisen koski. Niin, ja tossahan nimenomaan se nähdään, mä näkin, että se liioittelun raja on se, että mitä se sanotaan, että on niinku toinen tehty vähän niinku vaarattomaksi, että on purettu tilanne. Eli just se vaikka, että pamautetaan tajuttomaksi. Tai se, että tosiaan, että toinen kuristaa sinua ja siellä puret sitä kätteen ja sitten sille jää ikuinen jälki sitä purasusta. Niin sit se on, että joo, että oli ihan liioittelua. Niin, mutta se jouduin puremaan sen takia, koska minä olisin kuollut 10 sekuntia myöhemmin, jos en olisi tehnyt sitä. Sille, että niin, että liioittelit tuon kanssa, että olisi kannattanut vaan kuule kuolla. Luulisi, että olisi jotenkin niin kuin loogista se, että jos niin kuin murtautuu jonkun ihmisen kotiin, niin kuin murtautuu, menee luvatta jonkun ihmisen kotiin, mikä pitäisi ehkä ihmisille olla se kaikista turvallisin paikka, ja luottaa siihen, että kukaan ei tule sinne, niin siinä vaiheessa hyväksyä se, että jos siellä on koira, joka ei tykkää siitä, että siellä tulet niin kuin koiran oman kotiin, niin se vahingossa puree pahasti. Niin, ja niin kuin vaikka pysyvästi vammauttavasti, niin eikö se pitäisi vaan niin kuin hyväksyä, jos on itse tehnyt sen valinnan, että menee ilman avaimia vaikka sorkkaraudalla ovesta sisään? Niin, se ainakin kävisi järkeen, koska tuohan on just niin kuin se, mitä on nähnyt niin kuin uutisoituna, että on niin kuin sit se tilanne se, että sit joudutaan niin kuin maksamaan niin kuin jotain saakelin työkyvyttömyys, en tiedä mitä ne nyt on, mutta joudutaan niin kuin maksamaan sitä, että toinen menettää vaikka työkykynsä. Sitten niin, mutta eikö tässäkään niin kuin ole kontekstilla väliä, että miksi hän menetti sen? Että se on vähän niin kuin se sama juttu, että jos me niin kuin, mutta en tiedä, onko se osa sitä Amerikan malliongelmaa, että jos me nyt lähden niin kuin laskettelemaan ja kaavun siellä laskettelurinteessä, niin porukka vettää sen laskettelutahon käräjille, eikä vaikka silleen, että niin no, minä kaaduin, minä itse valitsin sen, että lähden laskemaan tuonne. Se on vähän eri juttu sitten tuo, että niin, murtaudun toisen asuntoon sille, että se lähtötilanne on jo niinku, että eikö tää niinku ole ensinnäkin lakia vastaan? Toivottavasti on laitonta murtautua, mutta mulla ei ole niinku näiden perusteella epäilyttä, että onko se laitonta. Saanko vaan niinku mennä toisten kotiin katsomaan, kun ne nukkuu ja sitten aamulla lähtee pois? Mie muistan lukeneeni naisten huoneelta, että jollakin paikkakunnalla on joku niinku päällisin puoli ihan normaali random äijä, joka on vaan niinku välillä ihmisten kodeissa kahtomassa, kun ne nukkuu, niin kuin mitä helvettiä. Ja niin kuin hyvin moni on tietoinen, kuka se on, ja siitä on vissiin poliisillekin ilmoitettu, mutta se vaan jatkaa sitä tekemistä, ja se niin kuin just poistuu vaan tilanteessa sillä, että niin kuin se, siinä oli vissiin joku henkilö, joka oli kommentoinut, että joo, että tämä äijä oli meidän kotona, ja niin kuin mies oli niin kuin menossa jo niin kuin suurin piirtein niin kuin, no, murhaamaan sitä, koska no, random äijä niiden kodissa, ja se tyyppi oli sanonut, että et voi koskea, koska saat pahemmat syytteet. Ja sitten lähtenyt silleen, mitä? Ja myös tuo, että kun se on tietysti hyvin läpinäkyväksi tehty, niin ihmiset todella voi vähän niin kuin
ruveta suunnilleen tuolleensa leikkimään. Et ei nyt toki ei haluta mitään ideoita tässä antaa, mutta se vaan, että ei ehkä niin kuin mene ihan kaikki nallekarkit tasaan noissa asioissa. Todellakin. Ja se, niin, että tuo kuulostaa oikeasti joltain urbaanilegendalta, mutta kun siinäkin keskustelussa oli niin monta, joka oli silleen, että joo, kyllä tiedän, että se on käynyt tämän ja tämän kotona, niin todella inhottava niin ajatus omasta mielestä. Ja nämäkin on näitä, että jos tämä edes jotenkin aina toivoisi, että nämä olisi sitä samaa sarjaa, mitä niin kuin joskus kuulee, niin kuin ainakin näissä, niin kuin, no nykyään kun on tämä niin cancel-kulttuuri, mä en tiedä, onko sille tehty joku vekkulisuomennus, joku ihme peruutuskulttuuri, en tiedä. Mutta just siis se, että kaivetaan vaikka ihmisistä tietoa, niin kuin 2000-luvun alusta haetaan niiden tyyppien tekemiä twiittejä, ja sitten sen takia ne menettävät niin kuin työnsä, niin kuin, että tämän tyyppinen. Niin sitähän nyt on ihan hirveästi ilmoilla nykyaikana. Ja sitten päälle niin kuin se, että se yleensä on se, että se ensin tulee se itse asia, kaikki on hirmu vihaisia, ja sitten sillä hetkellä, kun se vähän niin kuin selviää, että no, tässä on nämä faktat vielä tästä asiasta. Sitten, aijaa, no, mutta sun olisi pitänyt vaan olla varovaisempi. Tai muuta tämmöistä. Ja tämä on siis suoraan esimerkki PewDiePielta, jonka hän on tuoreimmissa videoissa just kertonut, että kaikki hänen juttunsa niin kuin lähes poikkeuksista menee näin. Ensin sille älä heittää siitä, että sinä olet kuule natsi. Ja sitten sille, että no nyt tulee fakta, että en. Sille, aijaa, no sun olisi pitänyt olla varovaisempi. Sille, niin, mutta se ei ollut se sun alkuperäinen argumentti. Niin tämän pointtina se, että kun toivoisi, että nämäkin tarinat olisi semmosia, mutta ei, vaan se on nimenomaan, että se vaan pahenee sillä hetkellä, kun kuulee sen, että mitä siellä on tarkemmin tapahtunut. Että se on silleen, että joo, että tämä tyyppi vaan seisoo toisten kodeissa. Silleen, että no, sillä ei vaan ihan kaikki kunnossa. Okei, no nyt on selvinnyt enemmän, että se seisoo ihmisten kodeissa ja sanoo ihmisille suoraan, että sä et voi tehdä tälle asialle mitään ja poistuu tilanteesta. Niin vähän silleen niin kuin samaa sarjaa kuin tämä ihme Tom Hanksin vitsi, että se tyyli pöllii joltain jäätelö ja sanoo no one will ever believe you ja poistuu siitä. Mutta niin kuin hirveämpänä, niin kuin se Suomi-versio siitä on paljon hirveämpi. Itse jos näissä thumbnailissa voisi olla tekstiä, niin Suomi-versio siitä on paljon hirveämpi. Niin, mutta... Ja se muuten tiedoksi salaisena tietona ihmisille. Tämä nyt ei ole ehkä suoranaisesti ihan Suomeen liittyvä, mutta Suomessakin on sosiaalisia medioita, ja sosiaaliset mediat ei tykkää, että niin kuin, kuvissa on tekstiä. Ärsyttää. Se rajoittaa hirveästi meidän thumbnail-taidetta. Meidän pitää olla hirmu visuaalisia. Mutta miten sitten, oliko sulla muuten jotain vielä juttuja siellä ihan niin kuin kirjattuna näitä? Joo. Mistä tämä aihe meille virkosi? Ja tämä on varmasti kaikille hirmu tärkeä aihe, koska me ollaan digitoimistia, me ollaan koodareita, niin me osataan varmasti näistä lakijärjestelmistä puhua ihan hirmu niin kuin vahvoilla faktoilla. Kyllä. Mutta siis niin, mikä kanssa vielä tähän rangaistusjuttuun jäi vatuuttamaan se, että niin kuin miten nyt nykyään on niin kuin hirveästi noussut pinnalle kaikki, niin kuin, myös niin kuin, no, ihmiset yhtäkkiä on tosi... miksi tätä trendijunassa ja niin kuin välittää niin kuin näistä eläimistä ja näin sille ei kyllä hyvä, välittäkää eläimistä, kiitos. Ja nyt oli toi Ylellä tämä juttu, että miten niin kuin eläinsuojelurikoksista tulleet rangaistukset on kans ihan naurettavia ja on ollut aina samaa mieltä, varsinkin kun kahtonut just niin kuin, mitä telkkarista tulee tätä Amerikan joku Detroitin eläinpoliisit ja näin, niin siellä nyt välillä ajoittain on ihan ok juttuja, mutta sielläkin on tosi paljon kyllä sellaista, että niin kun, miten niin kun oot tapattanut vahingossa 80 kissaa, koska kissat saa lisääntyä talossa hallitsemattomasti ja näin, niin on vaan silleen, että no okei, no ihan, no $20. Mutta niin oli ihan niin kun numeroita, niin oliko tämä nyt viime vuodelta, eli niin kuin 2018 ajalta, oli niin 88, olikohan se nyt niin kuin eläinsuojelurikoksessa, missä oli tullut rangaistus, niin 50, no ei välttämättä edes rangaistusta, mutta 50 kappaletta siitä oli sellaista, missä oli alle 50 päiväsakkoa tai ei rangaistusta ollenkaan. Ja tässä muistaakseni oli nämä esimerkit, mitä minulla oli, niin just niin kuin tässä, että tuomittu lopetti kissan lyömällä sen pään pöydän kulmaan,
rangaistusta lieventämällä tekijänä otetaan huomioon se, että tuomittu yritti hankkia kissalle uuden kodin ennen tappamista. Hmm. Ja tätä, ja kun oli niin kuin pahoinpidellyt koiraa, ja siinä oli rangaistusta lieventävänä seikkana otettiin huomioon koiran menneisyys katukoirana sekä se, että koirassa on suden perimää. Silleen, okei, sinulla on ollut paska elämä aikaisemminkin, niin ei se, se ole tottunut tähän, niin ei haittaa. Ja tuokin on kyllä vähän ontuu tuo logiikka, niin kuin se justiinsa, että niin, just tämä, että loiventava tekijä on se, että on tapahtunut jotain, niin kuin ja tuokin, että ei mitenkään paljon sitä niin kuin pystyy niin kuin hallitsemaan se taho, vaikka että niin, että tämä on tämmöinen eläin, jossa vaikka on suden perimää. Joo. Sitten se, että sekö tekee siitä niin kuin järjestään jotenkin aggressiivisemman vai? Siis siinä oli muistaakseni vielä jatkettu sitä sillä tavalla, että koska siinä on suden perimää, niin sitä oli vaikeampi kouluttaa. Niin sen takia sitä saa lyödä. Niin. Joo, siis kyllä. Tämä Iisakin kahtoo välillä niin kuin halpaa makkaraa, kun me pyydän sitä, että istusitko nyt. En minä silti ala niin kuin vetämään sitä turpaa, että nyt, no, nyt rupeat istumaan. Sinussa on kuule sutta, nyt tulee lapiosta. Niin. Sille, että, ei nyt oikein niin kuin, tämä logiikka tässä mene. Tuo nyt tuntuu vähän niin kuin noitten perusteella se, että, ei, niin kuin, että se, että on näitä tahoja, mitkä ajavat vaikka niin kuin eläinten oikeuksia, niin onhan tuo oikeasti ihan niin kuin älytöntä, että suunnilleen se, että joo, että tässä nyt on tämmönen eläin, niin kuin, mikä näköjään, että jos sitä niin kuin lyyvää, niin se purree. Niin se, että se puolusti itseään, niin se on kyllä lieventävä tälle ihmiselle, että pakkohan sen oli sitä niin kuin, vähän sille, suunnilleen, että menee niin kuin syy-seuraukset vähän sekaan, että onko se nyt niin kuin syy, että sitä lyöttiin, kun se on aggressiivinen, vai onko se seuraus? Että, niin kuin mietit, että jos ihminen miettii sille herra taho, joka päättää tämmöisiä asioita, jos sinua joku löisi, niin tulisiko sinustakin vähän aggressiivisempi? Minä voin sanoa, että minusta tulisi vähän aggressiivisempi, jos joku minua löisi. Hmm. Se on jännä, miten niin kuin noissakin, mitä Ylellä oli esimerkkejä, niin niissä hyvin harvassa tuli niin kuin esimerkiksi mitä eläintenpitokieltoa, vaikka on tyyliin jätetty ruokkimatta ja niin kuin, että on syöneet niin kuin toisiansa jotkut kissat jossakin, koska niille on ollut ruokaa. Niin ehkä joku 1-2 vuotta eläintenpitokieltoa, mutta ei sitäkään niin kuin kukaan ei vahi. On niin kuin mitä tuommoinen on edes, että niin kuin 1 vuosi? Mitä siinä kerkeä tapahtuu ihmiselle, joka on jo mennyt niin pitkälle? Että minusta Suomessa kyllä pitäisi olla niin kuin erillinen niin kuin eläinsuojeluviranomainen kuin poliisi, koska niin kuin kaikki ipisee ja ulisee, että ei poliisia kiinnosta. Ja niin poliisia ei kiinnosta, poliisilla on paljon niin kuin muutakin tärkeämpääkin tekemistä, niin olisi niin kuin paljon parempi, ei välttämättä ihan yhtä mittavassa tai suuremmassa mittakaavassa olisi niin kuin jotain eläinsuojelupoliisia, mutta siis niin kuin ihan joku erillinen taho, jota kiinnostaisi vähän enemmän. Ja just tuokin, että vaikka se ei ole niin kuin edes se, että siellä olisi joku tämmöinen taho, jota voitaisiin vaikka konsultoida näissä niin kuin rikoksissa, eikä se, että ne suoraan suhteutetaan, että joo, no sitä nyt ei ole, no itse asiassa en tiedä kyllä tapahtuuko Suomessakin, mutta just niin kuin tätä sarjaa, niin kuin, että jos sen rikoksen tekijän, niin kuin, että se etnisyys vaikuttaa. Eli just se, että kun, jos niin kuin mennään vaikka tämmöisiin, niin kuin, että no niin, että oli tämmöinen nuori valkoinen herra, joka vähän sen seksuaalisesti ahdisteli, mutta pojat nyt on poikia. Ja sitten jos se sama tyyppi tulee ja on vähän eri värisävyä, niin sitten se onkin yhtäkkiä, että joo, kun se tulee eri kulttuurista, ei se voi ikinä sopeutua tähän. Niin sitten sekin, että niin, mutta eikö se silti, että pitäisi olla niin, että jos kuka tahansa ihminen tekee sen saman asian, niin siihen se on ihan yhtä paha asia, herranen aika. Mutta se ei kai toimi näin. Mikään ei toimi näin, tee Suomi. Just se, että aina on sille, että meillä on hirmu hyvin kaikki nämä, mutta sitten tulee semmoisia poikkeuksia. Haluaisitteko tasapainoa? Ole hyvä. Ja nämä on toki siis näitä, että mitkä on vähän semmoisia harmista, että tietysti, että nämäkään ei nytten
sinällään, ja sen takia tämä ehkä onkin tämmöinen just avautumisjakso, että tämä nyt ei ole niin kuin, että nämä ovat absoluuttisesti ne ainoat asiat, mitkä vaikka Suomessa on vialla. Ja sekin, Suomessa että, on paljon vialla. Mutta myöskin se, että me ei sanota, että Suomessa on kaikki vialla. Myöhemmin ollaan täällä, myö pysyttää ihan elossa, joka on ihan kiva. Ja niin kuin, että mulla ei ole päällimmäisenä asiana, ei ole niin kuin aggressiivinen pelko työmatkalla, ei ole päällimmäinen tunne. Mm. Niin sekin on niin kuin just se, että se ei ole kaikkialla näin. Ja me ei niin kuin sitä sanota, että se olisi niin kuin perustavanlaatuisesti kaikki huonosti, mutta tietyllä tavalla ehkä vaan alleviivaa sitä. Mutta on tämmöisiä tiettyjä vähän, sanotaanko hassuuksia, että sitten se, että tosiaan se, että teetkö jonkun, mitä niitä nyt voi olla, jotain veropetoksia tai just jotain, mikä se on, inside tradingia jossain pörssissä, niin sitten kyllä saattaa sulle olla, että yhtäkkiä olet Suomessakin niin kuin ihan enemmän kuin eli-ikäisessä, niin ja se yhtäkkiä niin kuin se 22 vuoden rajakin voi jää vaan rikkoa, että joo, tämä vei 500 000 pörssissä, niin eiköhän tämä ole, että se on Suomen hirretään valtiolta pois, pahin rikos ikinä. Niin, en tiedä, siis, no taas naistenhuoneen esimerkki, mutta joku oli tehnyt aloituksen, että niin kuin se, miten ärsyttää se, että joku niiden taloyhtiössä työntää biojäteastiaan sen sekajätteet. Ihmiset kommentoivat, että niin kuin, no onpa ongelma, että hanki elämää, mikä helvetin ullataan alasemaan ja tällä tavalla. Niin, siis kyllähän se nyt helvetti ärsyttäisi, että itse olet tehnyt sen työn, että niin kuin lajittelet jätteet ja kuitenkin todennäköisesti siellä sen sekajäte roskis on myös. Ja sitten ihan vaan niin kuin jotakin tyhmyyttään, niin todennäköisesti laittaa ne väärään astiaan ja samalla pilaa sen niin kuin biojätteen siltä erää niin kuin kaikilta. Ja sen pitäisi niin kuin mitenkään ainakin oma elämän asenne vähän menee, että se pitäisi aina niin kuin, että niin kauan kun et niinku millään tavalla vahingoita muita, niin vähän niin kuin, että tee mitä haluut. Aika, me oletan, että tässäkin on joku asteriski, että mitkä siinä on ne poikkeukset, mutta just tämä, että se on hyvin eri juttu, että onko se, että ei lajittele ja laittaa kaiken vaan sen sekaan jätteeseen. Et se on niinku hyvin eri planeetalla kuin se, että no niin, että minä nyt nakkaan tästä niinku ämpärillisen tonnikalapurkkeja niinku metallia tuonne biojätteen sekaan. Niin se, että niin siitä on niin kuin ihan haittaa jollekin muulle taholle. Se ei ole vaan sitä, että sinä et vaivautunut, vaan se ei ole melkein vaikuttaa siltä, että siihen asiaksi yrität tehdä haittaa jollekin muulle. Jep, ja tuokin on sille ei ole niin kuin maailman suurin ongelma, tai no on, jos kaikki tekee niin, mutta niin kuin, siis kyllä, niin. Kyllä se saa vatuuttaa, ja se on taas niitä pieniä risuja, mitkä niin kuin omasta mielestä, niin kuin mitkä vaan voisi tehdä paremmin ja niin kuin lopulta vaikuttaa suurempaan kuvaan. Niin, eli ihan haet siis sitä lähinnä, niin kuin, että antakkaan niiden, jotka haluaa kierrättää, niin antakkaan niiden nyt edes kierrättää. Niin, kyllä. Ja se, että se yksi niin kuin pilaa järjestelmällisesti niin kuin todennäköisesti 10 muun ihmisen kierrätyksen, niin onhan se nyt aika perseestä. Tuokin on sitten jännä, että mitenkä siinäkin menee joku tuommoinen rangaistusjuttu, että koska se pitäisi kuitenkin olla sinällä aika todennettavista tarvittavasti, että tätä nyt tapahtuu toistuvasti, eli sitä varmaan tekee joku sama tyyppi oletettavasti. Ja sitten se, että se vaan niin kuin on, että tästä ei tule mitään haittaa. Mutta sitten niin kuin se, että missä se sitten liian menee se raja, että siitä edes saisi älähtää minnekään. Että onko se suunnilleen, että joo, että tuo tyyppi käypä joka perjantai paskomassa mun auton konepellillä, ja se on vähän ongelma. Ja sitten, että, niin kuin, että onko sekä, no ehkä se on jo asia, mistä saisi vähän älähtää tarvittaessa, mutta just niin kuin nämä, että ehkä tämä on vaan, minä en osaa niin kuin tästä tehdä mitään muuta loppukaneettia kuin, niin kuin elämäohje, että oikeasti se, että tehkää vaikka mitään, mutta älkää tehkö sitä niin kuin justiinsa toisten kustannuksella. Niin kuin tuo menee ihan siihen samaan sarjaan, kun että roskakatoksi on aina sanottu, että älkää viekö sinne jotain telkkareita ja tuoleja ja tämmöisiä, että se ei ole niiden paikka. Ja vaikka se on silleen, että no eihän se ole kelttään pois, ne roskamiehet käy siellä anyway. Niin, mutta ne roskamiehet esimerkiksi ei vie niitä pois, vaan sitten jonkun ihmisen, jolle se asia ei edes kuulu, niin joku joutuu jossain välissä viemään ne sinne asianmukaiseen paikkaan, esimerkiksi kaatopaikalle tai muuta. Joka on nimenomaan, että se ei ole niin sanotusti uhriton rikos, tai no tässä tapauksessa varmaan niin kuin uhriton teko, mutta se, että elkkä, niin kuin se on vähän sama asia, vähän niin kuin murhaaminen, tiedätkö?
Että siinäkin on se, että vaikka sinun itteessä ei välttämättä haittaa, kun siellä vähän aggressiivisena heilut, mutta siinä on joku, se ei ole muille ihmisille kivaa, niin siinä vaihteessa se on, näkisin, että se on aika ongelma. Hmm. Ja sekin yksi tyyppi, jos kuuntelet tuota, biojätteen pilaaja Hemmo, niin tuota, se yksikin niin kuin sekajäte siellä biojäteastiassa voi pahimmillaan oikeasti johtaa siihen, että se roskajäbä, joka tulee hakemaan ne roskat, niin se kippaa sen biojätteen sinne niiden isoon biojätteeseen. Ja se käytännössä tarkoittaa sitä, että monen sadan ihmisen biojätteet menee siinä. Sen takia, koska itse ei ole osannut lukea, että biojäte, sekajäte. Se biojäte on vielä eri värinenkin se sankko. Mm. Ne ei pitäisi olla hirmu vaikeeta. Jep. Mutta en tiedä. Mä tietyllä tavalla vähän ehkä jopa huolehdin, että minkälaisen vastaanoton tämä podcasti saa, koska aina tuommoiset rikosasiat, ne on niinku silleen sä... No, mutta toisaalta me ei otetakaan kantaa, että näin se pitäisi olla. Tää nyt on vaan se, että tässä ei nyt ihan tunnu järki olevan mukana. Hmm. Elkkää suuttuko, me vaan spekuloijia. Me yritetään, kai me nyt yritetään kuitenkin viihdyttää, vaikka aihe ei ole ihan kevyin. Hmm. Oliko sulla vielä sillä niinku listalla jotain esimerkkijuttuja? Mitkä tähän nopeasti otettaisiin mukaan vai? Niin no kai tämän voi ottaa nopeasti mukaan, niin oli tosissaan toi posti vielä ja tämä niinku nyt on ollut valitettavan yleistä just niinku kuulla se, että niinku joku iso firma niin tuota, on vaan silleen, että hei, mitä jos tuota, työntekijät haluaisitte syyä vähän vähemmän päivässä ja vaikka muuttaa tuota ruoanlaattuukin halvempaa vaan sen takia, koska tulospalkkiot ja niin kun haluaisin itse isona kihona tehdä hieman enemmän rahaa. Että kaikkialla muualla maailmassa, niin kun jos vaikka niin kun Amerikka, niin joku isompi kiho, pomo saa potkut sen takia, jos firmalla alkaa menemään paskasti. Suomessa se tehdään niin, että okei, menee paskasti, mutta halutaan pitää tulos samana. Niin, no, entä jos vaikka otetaan osa tyypeistä pois ja paskennetaan meidän palveluita ja kallistetaan hintoja. Ja sitten vielä se on semmoinen, niin kuin, semmoinen laitos, jonka kanssa suunnilleen, onko sekin monopoli, saako sen kanssa kilpailla? Siis no, en tiedä, kyllähän täällä nyt on kaikki matkahuollon paketit. Ja onkohan se, että siinä kuitenkin sentään saisi kilpailla, mutta just se, että kun nämä tulee taas just näihin, että oliko se nyt jopa, että posti, niin kuin, että se on ihan niin kuin joku tyylin peruskansalaisoikeus. Mm. Jopa, että niinku on tämmöinen taho, jonka kautta saat niinku asioita liikuteltua. Mm. En tiedä, mikä se termi on, mutta just se, että sitten tommonen taho on se, että joo, nyt niiden ihmisoikeudellisten asioiden liikuttelu maksaakin niinku 40 euroa tuommoisen paketin lähettäminen, ja se menee perille tai ei mene, me ei oteta mitään vastuuta. Niin, tuokin on ihan hemmetin typerä, että posti on sille, okei, me vastaanotetaan tämä paketti. Haluaisitko ostaa tälle vakuutuksen, että paketti menee varmasti perille, että jos se ei mene, niin se korvataan sille. Minkä takia me maksan tästä paketin viemisestä, jos niinku pitää erikseen kysyä, että ootko varma, että haluat tämän paketin perille? Niin just se, että erikseen on se, että tilataan paketin toimitus, ja sitten erikseen se, että haluatko olla varma, että se menee perille. Hmm. Niin onhan tuo vähän sille, että niinku ainakin näin jo ihan koodarin näkökulmasta, että eihän tuossa niinku sovelluksessakaan tai missään verkkopalvelussa, niinku, ei tommonen menisi niinku läpi. Että olisi, että hei, tänne nyt annoit nämä henkilötietos tähän meille nytten valtion laitokselle, niin tota, haluatko tota ostaa erityisturva, että me suojattaa ne tiedot? Et muuten me tarvitsemme tänne plain tekstinä ja ei laita minkään salasanan taakse. Mm. Vähän silleen, että no, eikö toi kannattaisi leipoa siihen hintaan mukaan vaikka suoraan? Mm. Posti elää leivoa sitä hintaa mukaan suoraan, koska sitten en halua maksaa 20 kirjasta. No, se on kyllä myös, että nimenomaan se, että Nyt on sen verran jo niitä hintoja kyllä nostettu, että eikö niihin voisi pikkuhiljaa sisältyä se, että ne myös menisi perille. Mm. Onko se liikaa pyydetty firmalta, jonka ainoa tehtävä on viedä asioita perille? No, tästä itse asiassa oli jossakin Iltalehden kolumnissa hyvin sanottu. Tavoitteet on helppo saavuttaa, jos ne lasketaan kyllin alas. Ja tämä oli nimenomaan liittyen tähän postin juttuun. Niin, muistaakseni tässä joku johtoporras äijä oli hyvin... enkelin sädekkehän se kiillottava ja muistaakseni puhui jotain, että voisi luopua kuukauden palkastaan ja se oli jotakin, muistelisin, että
reilu 80 tonnia. 80 tonnia kuukaudessa. Niin sitten siihen uutiseen muistaakseni oli kommentoitu ihan hyvin, että joo, voisin luopua koko vuoden palkasta, niin että saisin niin kuin hänen kuukauden palkkansa. Että niin, se on vähän jännä, miten se suhteellisuuden taju noissa katoaa vähän välillä. Jep, ja tämäkin on aika niin kuin, miten tämä voisi sanoa, terävä kova kommentti, mutta niin kuin uskon, että hyvin harva, vaikka olisi miten ison firman pomo, niin ei tee työtä, minkä arvo on 80 000 euroa kuukaudessa. Hyvin harva. Uskon, että ei kovin moni, joka saa tuollaista rahaa. No jaa, pitää laskea palkkaa näköjään sitten. Niin. Mutta joo, kieltämättä niitä on ehkä aika vähän, niin kuin, mutta sehän se sinällään onkin yleensä, miten noissa kai, kun sillähän se on perusteltu, että palkkaus perustuu aina siihen vastuun määrään. Mm. Mutta tuokin vähän, että jos se sitä vastuuta käytetään sillä tavalla, että potkitaanpa n määrä pois ja puolitetaan n määrän palkat, että minun ei tarvitse muuttaa mitään. Mm. Että ei tuo ei oikein kuulosta vastuun ottamiselta, tuo kuulostaa niin kuin vastuun välttelyltä. Jep, ja tuo kuulostaa nimenomaan siltä, että niin kuin ongelmaan ei vaan, tai siis sellainen, mitä myös sanotaan, purkkaratkaisu. Ja jos se niin kuin ongelma korjataan tuolla, että niin kuin vähennetään vaikka jotain kustannuksia sillä, että niin kuin ihmisiä pois, niin minä veikkaan, että se ongelma tulee ihan samanlaisena tai pahempana vielä myöhemmin vastaan. Ja lopulta on varmaan tilanne, missä ei niin kuin enää voi ottaa ihmisiä pois töistä, koska sitten ei ottaa enää työntekijöitä. Sitten ei ole enää palvelua. Tulee tästä myös vähän mieleen, että kyllä taittaa vähän tämä tällä hetkellä käynnissä oleva aktiivimallikin mennä vähän tuommoisen purkkaratkaisun puolelle, koska ei siinä niin kuin se, että jos se, että tulee tämmöinen systeemi. Uusi aihe Kela, tämä jakso kestikin 1,5 tuntia. Mä mietinkin, että saako me vähän lyhyesti tästä, koska niin kuin suoranaisesti se, että ei nyt ole niin kuin mitään itse laitoksia vastaan. Niin kuin, kiva, että tämmöiset on. Mutta niin kuin just tämä, niin kuin, ja toki se, että aktiivimallia, koska niin kuin olen tässä nyt koodersilla temmeltä nyt, niin en ole päässyt niin kuin käytännössä kokemaan. Mutta siis just se, että jos te teette jonkun uuden systeemin, jonka niin kuin on, että sit tulee kukaan ei tunnu olevan siihen tyytyväinen, paitsi niin kuin ne pari ihmistä, jotka sitä on ajanut läpi. Ja sitten se, että siihen ratkaisu on, että softafirmat niin kuin tekee tämmöisen palvelun. Että hei, käykää tonne heittämässä vaan teidän sähköpostiosoite ja perustiiot, niin tää palvelu itsestään lähettää niin kuin työpaikkahakemuksia firmoihin, että sitten työ voitte sanoa, että olette hakenut töihin. Ja sitten se oli niille ilmanen, mutta sitten siinä palvelussa tarjottiin firmoille pakettia, että hei, teille rupeaa kohtuullisen helvetisti sähköpostia, niin meillä olisi tämmöinen palvelu, mikä automaattisesti kuittaa heille takaisin, että ikävä kyllä tällä hetkellä ei rekrytoida ketään. Tämä en ole kuullut ja kuulostaa hauskalta. Mutta just tämä, että ei yhtään, vähän on semmoinen congratulation, you played yourself, tyyppinen olo tässä. Ja toki niin kuin tämän takia me ihmettelen, että niin kuin minkä takia vaikka tommosissa, että kun mietitte ottaa aktiivimallia, tai, niin kuin, koska suoraan sanottuna en osaa tässä nyt sanoa niin kuin ratkaisua työttömyyteen tässä hetkessä. Onko sulla ratkaisu työttömyyteen? Menkää töihin. Tai siis niin kuin minä olen miettinyt sitä, että siis aina kun tulee näitä ihan ihmeellisiä ratkaisuja näihin niin kuin työttömyysjuttuihin, mikä niin kuin ratkaisi todennäköisesti sillä, että niin kuin ihmiset, tai siis olisi niitä oikeita työpaikkoja, eikä niin kuin mitään, että hei, tule työkokeiluja, höhö. Mutta siis niin kuin minä olen aika varma, että kyllä ne niistä tiedoista näkee, että onko joku perä 53 vuotta vetänyt tuota, niin kuin kaikkea lasinpesunesteitä ja pirkkakaljaa sekaisin viimeiset 30 vuotta, vai onko joku niin kuin Ville 49 vuotta ollut 30 vuotta töissä ja yllättäen saa potkut jonkun YT-neuvottelun kautta. Että olisiko tämä nyt niinku se paikka, mihin se harkinnanvaraisuus kannattaisi tuoda mukaan? Nimenomaan. Ja minä en tiedä, siis no taas näitä on hyviä mielipiteitä, mutta siis niin kun, jos ei ole elämässään missään välissä yrittänyt edes tehdä töitä, niin minä en ymmärrä, että minkä takia valtion pitäisi sitä elämän tapaa kustantaa. Ja kyllä ehkä se lisäisi niin kun jonkun, mikäs hänen nimensä olikaan, en muista enää, mutta siis sen lasinpesun neste pirkkakaljan jävän niin kuin asumaan jonnekin kadulle, mutta
elämänvalinta, kyllä. Joskus se ei välttämättä ehkä ole niin kuin noin niin kuin mustavalkoista, mutta kuitenkin. Ja tossakin on ehkä se, että mitä minäkin ehkä, sanotaan, että en ehkä ihan täysin noin itse ajattele, mutta just ehkä se ero ainakin, että just sama alustus tähän minun mielipiteeseen, just että on nämä kaksi vaikka tämmöistä ihmistyyppiä, ja just että se varmasti heillä olisi joku keino, myö voidaan se vaikka herännä aika tehdä, niin varma minä olen siitä, että semmoinen keino on tehtävissä, että just tietää sen vähän niin kuin ne niin kuin taustat, eli niin kuin sen kontekstin sille vaikka työttömyydelle, niin sitten se, että vähän niin kuin, että mun puolesta vaikka, niin kuin, että elätetään myös se, niin kuin, joka ei halua mennä, mutta ne tahot, jotka etsivät niitä työpaikkoja, niin eikö ne resurssit voisi kohdistaa niihin ihmisiin, jotka oikeasti haluaa töihin? Koska nyt tuntuu, että ne kaikki resurssit menee, että kiusattaa niitä ihmisiä, jotka ei edes halua töihin, ja sitten ne, jotka haluaisi, niin se on vaan, että olet täyttänyt aktiivisuusaste, ja sitten heitä ei auteta se enempää. Jep, nimenomaan. Ja siis sanon itsekin, että nämä, mitä minä sanon, niin on hyvin käristettyjä, että niin kuin, eihän se nyt noin mustavalkoista nimenomaan ole. Nämä on ne syyt, miksi ne aina kuulostaa äkäiseltä. Niin. Mutta siis minulla on aina se perusajatus, mitä minä haluan sanoa. Mutta niin siis toikin, että niin kuin Kela saattaa jättää jonkun käytännössä niin kuin rahatta sen takia, että on työn hakemisen ohessa vaikka opiskellut, mikä edistää sitä työn hakemista. Niin täällä Kela on sille ai opiskelija, no mene syömään kiviä. Mm. Olet nyt täällä eri altaassa ja sinun pääasia on nyt vaan se koulu. Mm. Niin, mutta kun tämä on sen takia, kun en pääse sinne töihin. Me yritän tämän tehdä työllistymiseni edistämiseksi. Jep. Eikä tässä pitäisi palkita eikä rangaista. Koska minusta, no taas mustavalkoinen käristetty mielipide. Minusta on typerää, että henkilö, joka aktiivisesti yrittää edesauttaa niin kuin vaikka työelämän takaisin niin kuin pääsyä, että häneltä viiään niin, no, ne viimeisetkin rahat sen takia, että se joku lasinpesunesti pirkkajäbä saa juua jotakin. Niin. On tilanteita, missä olisi hyvä olla se harkinnanvaraisuus mukana. Että jos nyt en Kela kuuntele tätä, niin tässä on teille ratkaisuja, jos ette ole vielä miettinyt. Ja tuo on ehkä se, että minkä takia niin näissä tietyissä jutuissa, mä en tiedä, onko se nyt termi, että kannattaisi ottaa, niin kuin, en nyt tiedä insinööri, mutta enkä tiedä nyt, onko se niin koodari, mutta niin joku ihminen, jonka niin elämän tehtävä on niin löytää asioista ongelmia ja miten ne ratkaistaan. Koodarit on siinä aika hyviä. Kun se just niin kuin nimenomaan, no malli esimerkki niin kuin just tämä aktiivimalli, että se on kirjaimellisesti koodari ollut, joka on ottanut siihen, että nyttenpä tässä onkin tämmöinen lifehack, että nyt mun pitää luoda ensin niin kuin toiselle osapuolelle ratkaisu, joka muodostaa taas jollekin osapuolelle ongelman, ja sitten myös siihen tehtyyn ongelman ratkaisu. Ne kaikki ovat tyytyväisiä, ja Kela miettii, että minä en hakenut tätä. Jonka kautta niin kun tullaan myös siihen, ja nämäkin on näissä valiokunnan direktiivit taustalla, mutta vaikka just toi, että työkokeiluun ei voi mennä alalle, mille on koulutus. Ja se taisi olla jopa, että vai, se oli siinä, ja me en muistele, miten se meni, kun se oli jopa, että se on ehkä lieventävä asiahaara, mutta ei varmistava, jos vaikka on, että joo, että on tämän alan koulutus, mutta ei ole tehnyt sen alan työtä vaikka 15 vuoteen. Niin sitten se niin ei mitään silti vaikuta, että joo, mutta sillä on koulutus sille alalle, niin... Et saa niin kun, et just jos joku on vaikka käynyt sulle datanomilinjan ja sitten on ollut 15 vuotta työtön, niin se ei voi tulla koodarille työkokeiluun, ainakaan niin kun koodariksi. Ja missä tuo työkokeilukin on siinä mielessä, niin kun, tai siis, että kun on tosi paljon niitä niin kun työpaikoilla ilmoituksia, jotka hyödyntää sitä, että niin kun joku tulisi vaan niin kun ilmaiseksi tekemään. Niin kun mistä se työkokeilu pitäisi niin kun jotenkin... Niin kun, työpaikoille laittaa sillä tavalla, että niin kuin ne ei saa ilmoittaa, että hei, tule meille työkokeiluun niin kuin edistämään sitä, että niin kuin kerätetään vaan niitä ilmaisia hessuja siellä. Ja vaan se, että niin kuin pitäisi sen hakijan itse, niin kuin työkokeilijan itse hakea sitä. Että ei saisi selata mollia, että okei, no tänne etsitään tällaista, vaan se pitäisi niin kuin mennä kysymään. Että niin kuin, onko tämä nyt siis niin kuin järkevästi sanottu, mutta siis sillä tavalla... Työpaikka ei saisi, niin kuin, niin. Niin just, että ei saa tehdä niin kuin, vähän niin kuin työkokeilupaikka-ilmoitusta. Niin, ei saisi tehdä sitä paikkaa, vaan jos on oikeasti akuutti tarve jatkuvasti joku ekstra henkilö ottaa tekemään, niin sitten otetaan oikea työntekijä, eikä vaan jatkuvasti haeta uusia. Ja tuokin on just semmoinen, että niin kuin just se, että ehdottomasti, siis, niin kuin, että en sitä kiellä, että meilläkin on ollut työkokeilijoita, mutta mä ainakin haluaisin
uskoa, että se ei ole ollut meillä niin kuin mikään semmoinen niin kuin nefarios se tarkoitus, vaan aidosti, että ihminen vaikka on ollut, että se ei ole ollut pitkäaikaan työelämässä ja haluaa vaan kokeilla, minkälaista on tulla töihin. Ja sitten on vaikka sovittu, että okei, että se on niin kuin, mitä se tahdolla työkokeilussa ollakin, että 6 tunnin päivät, ja sitten ne pystymme sopimaan, että vaikka oli, että käy 2 päivänä. Mm. Niin just se, että tyyppi pääsee vaan fiilistelemään sitä. Tai sitten on näitä ihmisiä, että ovat olleet niin kuin IT-alalla, mutta eivät koodanneet. Niin sitten, että on jonkunlainen jakso vähän niin kuin käyty kokeilemaan sitä, että millaista se koodaaminen olisi. Mm. Ja se on niin kuin sitä, koska meidän intresseissä on, että ihmiset olisi loogisempia ja sen kautta, että ihmiset niin kuin mahdollisesti löytää se unelmiensa työn esimerkiksi. Mm. Niin sitä halutaan mahdollistaa. Mutta just sitten se, että kun jotkut käyttää sitä just ihan suruttavaa silleen, että tosissaan ilmoitetaan suunnilleen jossain somessa, että moro, nyt tarvittaisiin 7 työkokeilijaa tänne tekemään, järjestämään festivaalit meidän nimellä. Mm. Te jos ette tuota seuraa Facebookissa, mutta siellä löytyy sellainen sivu kuin Orjafirmat. Se on oikein hyvä tuota sivusto sellata. Se just niin kuin aina välillä nostaa esille näitä tällaisia ilmoituksia ihan firman nimellä, että tämä jatkuvasti tämä kyseinen pulju ehtii ilmaista työvoimaa. Mm. Ja se on myös sille, että se on yhtä aikaa jännä, niin kuin että mutta tuokin on, että siinä voi olla joku juttu, että ne ovat huomioineet jonkun ongelman ja sitten se on sen takia joku ääriratkaisu siihen. Mutta just niin kuin, että nuo on mun mielestä 2 semmoista hassuinta juttua, että työkokeilua varten niin kuin et saa olla siihen alaan, et saa olla kouluttautunut ja se on ainoa asia, millä on väliä, että oletko kouluttautunut. Ja sitten niin kuin se just, että vaikka mulla oli joku ajatus nyt niin kuin siitä, mutta se katkesi nyt kokonaan niin kuin nimenomaan näistä, onko se termi nyt siis työllisyys, palkkatuki. Mm. Niin just se, että siihenkin taisi olla se, että pitää olla tietty aika olla ollut työttömänä, että sitä voi saada. Niin sekin on sitten jännä, että, mutta eikö sitä niin, mutta, ja siinäkin varmaan takana se, että muuten vaan kaikki käyttää sitä järjestään tai jotain tämmöistä. Mutta sekin, että eikö tämäkin olisi niitä, missä olisi hyvä olla se joku harkinnanvaraisuus mukana. Että eri juttu vaikka just se, että mietitte, että no niin, koodersi, meillä on 4 hengen tiimi. Niin sitten, että onko meillä vähän eri resurssit niin kuin palkata ja ehkä, että olisiko, että saadaan joku 5 tyyppi mukaan. Niin se, että olisi kiva vaikka, että siihen saisi sitten palkkatuen, kun hänet palkkaa. Niin, mutta sitten se on hyvin eri juttu, että jos on sitten joku niin kuin 1 000 000 ketju, joilla on niin kuin ympäri maailman 1 000 000 työntekijöitä, niin sitten se, että koska heillä on paremmat lakimiehet, niin ne niin kuin vaan järjestään saa aina palkkatuen, kun ne palkkaa tyypin. Ja sitten sinne taas ne pomot saa vähän lisää rahaa. Niin just se, että eikö tossakin olisi niin se harkinnanvaraisuus, että jotenkin pyrittäisiin niin järjestään tukemaan, että ei katsota vaan puhtaasti sitä, että kuka se on se tyyppi, jota työllistettää, vaan myös vähän sitä, niin kuin noissa päätökset, minne se on menossa. Hmm. Mutta kai en se tiedä, on vaan niin vähän resurssisyöppä se harkinnanvaraisuus tai jotain. Niin. Pitää niin kuin, niin. Jos niin kuin Kela järjestönä katsoo videota, niin annamme teille 1 sanan ja se on harkinnanvaraisuus. Googlettakaa se. Ehkä joku Wikipedia kertoo vielä tarkemmin, mitä se on. Kaikki tahot eivät välttämättä, jos ne muuttaa samaan asuntoon ja ovat eri sukupuolta, niin ne ole automaattisesti pari. Tai sitten, jos ovat biologisia sisaruksia, niin ne eivät välttämättä myöskään ole pari. Mm. Joka en ole varma, oliko jopa, että se on laitonta Suomessa, niin miksi se sitten menee silti tukijärjestelmässä niin, että joo, pariskunta. Et niin, mutta välitöntä sukua. Ei se niin toimi, se on vaan kuule se sukupuoli, vaan kuule se on nyt sillä vaan väliä. Harkinnanvaraisuus. Mutta en tiedä, mä ainakin koen, että mä oon nyt ollut yrittänyt olla vihainen ihan tarpeeksi pitkään tästä aiheesta. Pitää laittaa thumbnailin Kelan logo ja pirkka olut. Siinä pitää vähän kikkailla semmosia tunnistettavia, mutta ei tasaan niitä, koska niissä on tekstiä. Kelan logosta voi ottaa Kelan pois ja ottaa vaan sen pienen logo. No siihenpähän pääsee tekemään, koska ainakin minun niin joka kerta, kun se tulee nyt ja se tosiaan, että kun porukka nyt niin todella on tykännyt sitä Sääntö Suomen jaksosta. Ja kummallinen koira, ja koska puhuttiin koira. Ja siinä on saakeli koira joka kerta niin kuin tulee sieltä. Aina kun me yritämme mennä katsoa, niin semmoinen derppikoira tulee, että hei, joo, ymmärrän. Mä en tiedä, onko se sitten syy vai seuraus, että onko se, että sen takia sitä on katsottu, kun se koira on siellä. Pitäis meillä laittaa koira tähänkin thumbnailiin? Pitää, koska me puhuttiin koirista. Ai niin, koirien kyllä. Hakkaamisesta. Pitääkö olla niinku nyt semmoinen derppi susikoira? Pitääkö olla semmoinen niinku happiness noises susikoira? No, ehkäpä, mutta mie nyt ehkä vaan teen eksekutiivisen päätöksen, että kun näin hyvin me yritettiin siirtyä niihin 1,5 tunnin jaksoihin, mutta räntit on aina vähän ränttejä. Ränteissä on aina pala sielua mukana.
Toivottavasti kukaan nyt ei jaksa suuttua meille tästä. Mutta sitten, jos se suuttuu, niin sitten se kommentoi ja ehkä jakaa ja sitten se on kivaa nostetta sillä videolla. Toivotaan näin. Ihmiset, käyttäkää elämässänne harkinnanvaraisuutta. Minä olin Koodersin Miikka. Minua löytää someista kahvalla Tekenkae. Ehkä viimeisinä sanoina niin korostasin vaan sitä, että välillä tietyissä jutuissa voisi olla harkinnanvaraisuutta ja välillä tietyissä jutuissa voisi olla jotain järkeä, kuten ne, että elinkautinen olisi niin jonkun elämänkauden mittainen. Mm. Eikä vaan vaikka niin kissan elämänkauden mittainen. Jep. Uk. Tietysti jos surmaat, murhaat kissa, niin sitten se voi olla kissan 9 elämänkauden mittainen, mutta ehkä nyt on kaikki oksennettu tähän jaksoon. Tässä sanoisikin vielä viimeiset räpit, kun mies on tein. En tiedä. Mitä olisi? No ainakin kuka siellä niin olit ja onko sulla someja. Joo, minä olin Koodersin Oona ja minut löytää onskiloidina vähän kaikkialta nykyään myös ihan omilta nettisivuilta, jotka ovat hieman kesken. Mutta onskiloidi.fi on olemassa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Mä nyt vasta kunnolla huomasin, että tämä näyttää tämä meidän kamera-asettelu nyt kunnon tämmöiseltä manspreadingiltä. Mä oon täällä hirveän levällä ja Oona on tuolla ihan nurkassa vaan pikkusen minulla seinäruusuna. Minulla on jossakin lantiokuoppa maljassa sellainen poksahdus, mikä ei poksahda ja se tuntuu ikävältä ja en voi olla jotenkin kamalan leveästi. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Tämmöiset asiat meitä ainakin vähän vatuttaa Suomessa. Ei haluttaisi olla asiasta nyt niin kuin... Haluttaisi ajatella, että tämä oli rakentavaa kritiikkiä. Olkaa kilttejä itsellenne ja toisille. Ja meiltä tulee podcasti joka tiistai. Jos kuuntelit tänne asti, niin kannattaa harkita, että laittaako iTunes, Spotify tai YouTube-akselistolla meitä seurantaa. Mutta muuten toivotan kaikille hei hei ja nähdään taas joku tiistai.